Tänään mä esittelen kokonaisuudessaan tämän meidän kanikaapin. Eli ekaksi täällä on Genesistä ja leipää ja sitten tuolta on hapakorppuja. Täällä on Ikea-laatikko ja sitten täällä on tuolla on herkkuja ja jotain tällaista ja sitten tässä on Unicom-pelletti. Sitten täällä on vessapaperia ja sulla on vanutuppoja ja vettä, hiusaine, joku siivousjuttu, vettä ja joku ruiskujuska. Ja tuolla on kaikkea nyt harjoja. Sitten noista on tulossa erillinen videopostaus noista kaikista näistä. Ja sitten tuossa on ruokakippoja ja 1 pullo vettä. Sitten tuolla on vessa ja sitten siinä on näitä maipusseja. Tuossa on osku, pesäpulloa. Siinä oli 3 pakettia, mutta kun me ollaan käytetty niin siinä on enää 1 puoli. Ja tuossa on siis heinää. Ja siellä alla on lehtiä. Ja noin niin. Siinä on siivoustarvikkeet ja sitten tässä on hihna. Tämä on tällainen hihna. Ja tässä on valjat ja valjat. Tällainen kanikaappi.